Semmonen looma. Joo, meillä on. No niin, mä sanon vielä noin. Kello lähenee 10. Mun nimi on Eero Ylivakkuri ja mä oon osa Orea jalostamoita. Ja tässä on Jesse Sipola. Mä oon Petteri. Sä oon Petteri. Mitä mun nimi oli? Antti. Mä oon yhdessä Jesse Sipolan kanssa valmistanut tämän taideteoksen teille tämän vuoden aikana. Ja viime viikolla me käytiin pystyttämässä se, ja tää on nyt se päivä, kun se ikään kuin annetaan teille. Me aloitettiin 2007 tekemään kestävän kehityksen periaatteen taidetta. Eli ajatuksena on se, että ne taideteokset ja projektit, mitä me tehdään, on siis on ekologisesti kannattavia ja myöskin sosiaalisesti kannattavia. Että ei tuoteta saasteita esimerkiksi, on niin kuin yksi periaatte. Mutta tätä sustainable designia voi selittää myöskin sillä, että ikään kuin pianolla, kun painaa sitä sustain-pedaalia alas ja soittaa jonkun nuotin, niin se soi tosi pitkään. Meidän tavoite on, että ikään kuin tämä teoskin soisi tosi pitkään. Ja mä perustelen, että miten se ehkä onnistuu soimaan. Keskeinen osa on tässä Snellmanin betonipalos, jonka sisällä on valettu kukkaruukku. Eli tämä kauttaaltaan betonista valmistettu ja sen sisällä on jätetty lokero, jonka sisällä sitten toi kukka kasvaa. Ja se on rahapuu, jos joku tunnistaa. Sen hoito on tosi helppoa. Tuosta kukka kasvaa ihan raju kokonaan. Jesse on käynyt Afrikassa ja se oli nähnyt siellä, tai siis se asui silleen, että sen pihan edessä oli semmoinen, niin kuin, mikä meillä on joku syreenipensas, on rahapuu. Ja tuolla on niin kuin varaa kasvaa tuonne reilut pari metriä. Ehkä täytyy jossain vaiheessa vaihtaa ruukku isompaa, mutta sekin on mahdollista. Tämä betoni on valmistettu niin jykevästä seoksesta betonia, että sitä ei käytännössä pysty tuhoon ihmisvoimin. Se on tehty TKK sellaisen taiteilijan kuin Topi Äikäksen toimesta. Ja sen niin kuin lujuus on sellainen, että todennäköisesti noin 2000 vuotta se tulee säilymään sen näköisen kuin se nyt on. Tämä on niin kuin ajatus siitä materiaalisesta kestävyydestä, eli täällä on esineitä, jotka kantaa niin kuin tämän koulun perinteitä sitten niin kuin pitkälti sen jälkeen, kun tämä koulu on rauhassa. Tämä on niin kuin se, niin kuin otetaan vastaan. Toinen, mihin me koitetaan tämän kestävyydellä niin tarttua, on se, että näihin on liitetty sellaisia tarinoita, jotka jollakin tapaa ehkä muistuttaa teitä kouluhistoriasta, että mitä täällä on tapahtunut. Kukaan teistä ei ole ikinä tavannut Onni Rantasta. Mutta Onni Rantainen muistetaan paitsi rehtorina, niin aika tuimana matematiikan opettajana, mistä toi laskuviikko tietysti kertoo omansa. Mutta sen takia, koska se oli niin tuima, me päätettiin tehdä sille puje. Ja koululaisten puurojuhlana aurinko tulee kääntyyn taivaalla siten, että se osoittaa noiden viikseen kohdalla ja piirtää Onni Rantaselle varjoviikset. Sille piirtyy tekoviikset tähän niin kuin maalauksen pintaan, mikä on meidän tapa niin kuin muistuttaa siitä Onni Rantasesta, mutta myöskin tavallaan antaa vähän piikkiä takaisin, että vieläkin muistellaan. Tämä on niin tällainen vitsi, mitä on helppo kertoa ja sen takia, että sitä on helpompi ymmärtää tätä kokonaisuutta. Ja nyt voidaan ensimmäistä kertaa kertoa tästä kruunausajatuksesta. Eli kun te olette täällä opiskelemassa ylioppilaiksi, niin se huipennus koko tälle prosessille on se, kun te painatte ylioppilaslakit päähän. Eli siinä edessä on se bokardi, joka on tämä seppele, joka on se laakeriseppele, joka on tuolta niin kuin antiikin Kreikan jostain olympialaisesta muistuma. Me ollaan ajateltu tätä niin kuin seppelöimisen hetkeä, tätä lakittamisen hetkeä tässä teoksessa ylipäätänsä. Eli tässä se on kaikkein selkeä tässä Snellmanissa. Siellä on ikään kuin tuo laakeriseppeleen näköinen härpäke, joka kasvaa sen päästä, mutta pitää elossa kasvattaa siellä. Mutta näissä muissa se on vähän tulkinnanvaraisempaa tämä kruunaus. Mutta tässä suvantojen tapauksessa se on ehkä helppo. Veli Suvanto oli pitkään rehtori, sen jälkeen oli Onni ja sen jälkeen Seppo Suvanto, joka on myöskin paikallinen tunnettavuus. He oli isä ja poika. Eli tässä niin kuin pojan paluu tänne koululle rehtoriksi ikään kuin kruunaa isän työn tämän alueen tekemiseksi. Ja tämä on myös jännä, tämä on piirretty siis liitutaululla. Nyt noin uudet opiskelijat liitutaululle. Nykyään nämä uudet opiskelijat saa ne iPadinsa, niin sitten me ollaan tehty niin kuin iPadin kopio, paitsi muutettu sen liitutauluksi ja sitten käytetty sitä niin kuin taidevälineenä. Muistuttamaan siitä niin kuin digitaalisesta murroksesta tästä päivästä, kun opintomateriaali siirtyy verkkoon. Sen yläpuolella on tuot Viialasta kiskonpätkä, jonka Jesse on huolellisesti sinne asettanut. Tämän kyseinen paino kestää aika paljon. Mä odotan innolla sitä, kun joku heittää ensimmäisen ylioppilaslakkinsa tuonne nokkaan tai jotain muuta hauskaa. Se kestää sen, sinne voisi tehdä. Kun tämä ikkuna on tässä ja aurinko liikkuu, nykyään tämä kestävä kehitys kaikkea tällaista täytyy ajatella ympäristöä paljon. Ja energiaa ennen kaikkea. Tässä on tämä hyvyydet ja toi portti. Paitsi että muistuttaa Suomen ruotsalaisuudesta, niin ja muistuttaa myös tuosta portista ikään kuin siitä, että aivot ja porttina on vähän samanlaisia avaimielen
mielen saloihin. Mutta toinen, mitä siellä on jemmattuna, on aurinkokenno, joka lataa akkua jatkuvasti, mikä on kätketty tuonne rakenteeseen. Ja kun tulee öisin pimeätä, niin tuon aivojen keskikohdalla poukahtaa valo palamaan. Sitä kukaan teette ei ole välttämättä näkemässä, paitsi jos öisin hiippailette täällä. Mutta siellä vilkkuu pieni niin kuin satelliitti, tuonne älyn kipinä, mikä on. Sen alla on sitten koulun perustaja, eli Ilta-Juppo Ojansuu, tai ei perustaja, vaan siis ensimmäinen johtajatar. Siihen aikaan naisiin ei voitu päästä rehtoreiksi, vaan heitä kutsuttiin johtajattariksi. Mutta silti niissä puitteissa, tässä oli siis remontti, oli pientä verrattuna siihen, mitä Ylppö on tehnyt. Ylppö on kävellyt täältä tyyliin niin kuin ojan pohjalla opettaa lapsia. Ja sitten ikään kuin paras työ tästä viljasta, mitä se on sinne istuttanut, on sitten, että 85 näin koulun opettaja on edelleen täällä niin kuin ryhmässä ja muodostaa tämmöisen iloisen värikkään joukkion. Se niin kuin kruunaa sen tekemään työtä. Okei. Viimeisenä osana tuossa on yhdistetty koulun vanha aikataulu, eli tuossa vuodet 43 tuo lukujärjestelmä, minkälaista silloin oli. Silloin opiskeltiin muun muassa sielun tiedettä. Mutta siellä on tuo lukujärjestys, mikä muistuttaa siitä, että minkälainen järjestys aikaisemmin oli. Me ollaan luotu tässä tämmöinen parivaljakko, jossa toinen on niin kuin vapaa-aika ja toinen on tuo koulutyön arki. Ja sitten, että jos noudattaa tuota järjestystä, niin sitten loput pääsee lomalle. Mutta tuo maalaus, mikä tuossa on, on siis alkuperäinen 43 maalaus, minkä päälle me ollaan maalattu tuommoinen Jätkäsaaren maisema. Vähän niin kuin kyynisenä kuvana siitä, että nykyään lomalle ei enää mennä kalastaa, vaan mennään kaupunkiin tai toivotaan pääsemään sinne. Ja tämä on niin niitä siihen arkkuun. Ja tuo ylempi lukujärjestys myöskin tuossa on piirretty siis käsin uudestaan, koska se alkuperäinen kuva oli niin haperoitunut, että se olisi tuhoutunut niin valoissa pitkään. Muutamassa vuodessa todennäköisesti, jos olisi ollut tässä tilassa. Nyt se on piirretty siellä niin kuin käsipelillä jokainen viiva, jopa tuo niin ruutupaperi on tehty käsin, joka takaa sen, että tuo lukujärjestys tulee säilyä myöskin 500 vuotta, mikä se noissa kehyksissä on. Ja sitten edes väri haavista. Tämä on myös sitä, että kestävää kehitystä. Se ei tarkoita pelkästään sitä, että olisi niin kuin energiatehokas tai luonnonläheinen tai se kierrättäisi, vaan se tarkoittaa myöskin sitä, että se on sosiaalinen niin kuin tapa olla. Kiitoksia. Aika tyhjentävä esitys. Mut kiitos erityisesti Tuomille nyt kun oot täällä. Tää on ollut jännä vuosi. Siis vuosi sitten suurin piirtein Tuomi uskaltautui lähteä tähän leikkiin. Rahat tähän täydettiin, nekin on tullut kierrätyksellä. Eli silloin kun täällä alettiin remonttiin, pidettiin iso huutokauppa, jossa myytiin kaikki tavara, mikä ei ollut käyttökelpoista. Jopa siis kaikki hanat, vesihanat luokista, kaakelit seimistä, niin edelleen. Ja sillä saatiin sitten niin paljon rahaa, että niillä nämä on tehty. Että ei ole käytetty kunnan varoja tavallaan tämmöisenä hankalana aikana, niin millään lailla kunnat. Jos te käytte tuolla verkkosivulla, niin sieltä löytyy siis koko sen vuoden ajalta muistiinpanoisia, mitä tässä on tehty. Ja sitten sieltä löytyy nämä selitykset, mitä mä tässä olen laukonut, niin myöskin kirjallisena. Ja siellä on myöskin koulutehtäviä lisätty tämmöisiä niin kuin omistajan opas henkisesti. Että siellä on ne älyväläyskuva ja sitten siellä on kysymys, että mitäs neuvon tekisi nykypäivänä. Hyvä, kiitos. Nyt on kaksi seinä, voi mennä hyvin.